No niin, hyvää huomenta vaan kaikille. Eli me ollaan tänään Nikon kanssa saavuttu tänne Vantaan kosken ylempään kohtaan, eli Nukarin koskelle, eli Nurmijärvelle ja Nukarille. Nukarin koske on siis paikan nimi, kosken nimi. No joo, kumminkin. Siinä näette, Niko laittaa pikkuhiljaa kahluhoisui päälle ja me ollaan kohta lähtemässä tonne koskelle päin, mikä sijaitsee jossain tuolla. Koskaan aikaisemmin en oo täällä käynyt. Et saa nyt nähdä mitä tästä tulee. Toivotaan, että kalaa saadaan. Ja Niko vetää tänään perholla. Meikäläinen vetää ihan vaan perus virvelikamoilla, ultralightilla. Ei tässä oikeastaan mitään muuta. Mä kuvaillaan sit taas vähän lähempään tuolla päin. Näyttääkö pylly hyvältä? Pylly näyttää ihan erinomaiselta. Se on täydellä. Hyvä se pylly. Se on tärkeintä tässä kalastushommassa, että pylly näyttää Pylly näyttää hyvältä. Kyllä. Elikkäs ollaan nyt Nikonkaan päästy tänne Nukarinkosken alajuoksulle. Pääsi tuohon pieneen suvantoon, kun heittelee. Niko jää tyyliin. En tiedä minne vielä heittelee. Johonkin. Ja joo, me käydään tätä mestaa tässä läpi ja mä laitan nyt ton kameraan sit kuvaa tossa. Eli mä menen tonne päin kalastaan, niin mä laitan tää kamera mun rintaan kuvaan, niin näette sit taas. No niin, millä... nyt lupakin ostettu 16 € makso vuorokauden lupa, vai oliko 12 tunnin lupa tänne Nukarinkoskelle? Nyt täytyy sit vaan toivoa, että tulee vähän vastinetta sille maksulle. Kyllä. Täytyy toivoa, että pari pullalohta voi viedä kotiin graavattavaksi. Se on just näin. Ollaan nyt siis päästy kalapaikoille ja ootte päässyt sinne mun rintaa kattelemaan tätä meidän kovaa meininkiä täältä Nukarin-koskelta. Mä ajattelin, että mä heitän eka heito ihan mielenkiinnosta tästä. Ja sit mä jatkan tonne alajuoksulle päin. Ei sieltä tullut muuten kuin paskaa ekalla heitolla. Omituisiin paikkoihin jää toi kiinni. Mä en näe oikein tästä, onko tässä tää levää tai jotain, mutta kyllä vähän vaikuttaa siltä toista. Mä käin vähän ihmettelyä tonne Nikon suuntaan, että mikä siellä on meininki. Vittu mä haluaisin tonne noin kalastaa noille kivikoille, että mä pääsisin heittää tätä suvantoa. Totta kai mä voisin tuokin käydä jossain vaiheessa käymään, mutta menen kattoo tota Nikon meininkiä. Siellä se Niko perhostaa.
Menen vähän kurkkiin tästä näitä paikkoja katsoa, että mihin mä voisin mennä ehkä heittää parit heitot. Voisin ehkä mennä tällaiseen vähän johonkin villimpään kohtaan, missä ei yleensä heittelis. Vittu, täällä on niin paljon hyvän näköisiä paikkoja. Tää on vähän niinku villimpää kalastamista täällä. Tää on just sellainen paikka, missä luulis, että kalat tykkäis olla. Mä oikein tiedä, että millä täällä niinku periaatteessa pitäisi heittää. Pitäisikö se olla sellainen, mikä uisi oikein pinnassa vai? Eli floatingi vai? Se on aika paha. Itse asiassa tää näyttää hyvältä mestalta. Voisi heittää tässä ainakin pari heittoa. Nukarinkoskella on nähtävästi tosi niinku monipuolisia paikkoja kalastaa. On näin nyt ihan mahtavan näköinen paikka. Älä käppäile itse vähän tonne ylöspäin. Niko jäi tonne alaspäin kalastaa, mä menen ylöspäin ja vaihtelen vähän uistit siellä. Mä vaihoin nyt omasta mielestäni tällaiseen siekin floatingiin. Mä toivon ainakin, että tää on floating. Mun mielestä kun mä ostin tän, niin tää oli nimellä floating. Kyllä se ainakin vähän ui tossa, mutta ei se kovinkaan syvälle ainakaan mene. Niin kokeillaan nyt alkuun tällä. Miten täällä kulkee. Varmaan kohta Niko jäi tonne alas. Silloin vähän parempi kuin se tää perholla, niin perholla nyt varsinkin tällaisissa mestoissa me ollaan. Pääsee ihan helvetisti paremmin heittää. Perhotan täällä olisi ihan erinomainen, mutta ei ole vielä perhosettia, niin eipä tässä oikein mitään muut voi kuin tällä virvelillä heitellä. Taas tonne ylöspäin kattelee. En mä niinku saa oikein näissä heitetty kunnolla, niin ehkä tuolta ylempää päin. Joo, mä lähden sinne. Loppu yllättäen akku GoProsta, niin en kerännytkään teille esitellä vielä, eli tällaisen näköisellä uistimella kokeillaan nyt. Erittäin mielenkiintoinen. Mun mielestä näyttää ihan älyttömän hyvältä. Voi olla ihan tosi toimivakin täällä. Katsotaan nyt, että mitäs tulee. Heitellään vielä pari heittoa tästä, mihin nyt tultiinkin. Ja sit siirrytään tohon johonkin vähän sivummalle. Onks tää uppoava? No kyllä se pikkuidea uppoa, eli se on varmaan jotain mitä balsamia tai mitäs nää yleensä nyt onkaan. Ui tosi hienosti. Nyt ollaan saavuttu pikkusen taas tosta. En tiedä, jos Nukarin tunnette, niin tosta sillasta tänne ylöspäin. 100 metriä ehkä ylöspäin. Ja
koitetaan nyt tästä heitellä. Tää näyttää taas ihan erinomaiselta paikalta. Voi olla, että tätä vaappua joudutaan kyllä vaihtaa, koska ei tää, kyllä toi lentää, mutta sit sieltä tulee joka heitolla nähtävästi jotain paskaa mukana, mutta katsotaan. Vanha kunnon kultaseen Mepsin lippaa, missä on sinisiä pilkkuja. Koitetaan, että josta tää olisi vähän ehkä parempi näissä mestoissa. Se ainakin lentää vitusti pitemmälle saman tien. Mä ostin näitä Mepsin lippuja just viime kerralla, kun kävin kalakaupalla, niin oli poistossa euro 25, joo. Euro 25 maksoi Mepsin lipat, varsinkin just tää kultainen väri. Ja yleensä mä oon tykännyt tästä kultaisesta väristä, tää on ollut aika luotto. Nyt on muuten kala kiinni! Ensimmäinen kala! Mahtavaa, mahtavaa! Nyt on muuten eka kirjolohi kiinni, saatana. Ei muuten hämmes vähän, luulin että jäi pohjaa kiinni, mutta se olikin kirjolohi. Oi. Se ei oo kyllä niin turbolohi, mutta joo, se villiintyi. Ja sieltä! Se on hänessä. Nice. Pirun nice. Eli siinä niin kala. Ton näköiseen Mepsin lippaa nappas. Ja on se niinku kiva kirjolohi. Ei oo ihan niinku aito pullelohi, et se ei oo ihan niin läski, mut ei se nyt hirveesti pannu hanttiikaan, mutta tää oli sitä ehkä kiva taistella. Joo, sellaista. Mukavaa saada kala täältäkin. No niin, Nikohan kävi nappaamassa tosta äsken kirjolohen ja kala näyttää tältä. Wow, se on hieno pilkut. Tyylikkään näköinen kirjolohi. Hieno. Hienot pilkut. Ja ei oo mikään pullakirjon näköinen, vaan se on oikeesti niinku ihan fitis kunnossa. Niin. Tos vähän jännästi Kiva kala. rintaeivät kasvanut sisään. Joo. En tiedä mitä. En tiedä mitä sille on tapahtunut. Sellainen. Se on tyylikäs. Tästä on hyvä starttaa kalapäivä. Kyllä. Mä veikkaan, että me ei enää tässä kauan olla, kunkin lähtee kohta himaa, mutta me ollaan saatu aika hyvin vedetty tää meidän päivä. Me ollaan ainakin tavoite saatu täyteen, että molemmat saa kalan ja kyllä täältä voi niinku nyt ihan hyvin fiiliksi lähteä himaan, että eipä mulla tässä oikeastaan muuta. Onks Nikolla jotain vielä loppumietteitä? Ei muuta kuin, että tosi positiivinen kokemus tää Nukarin kaski kaiken kaikkiaan. Eka kertaa täällä kalassa ja saudana kirja per mies ja kuitenkin itellä aika monta tyhjää reissua tullut Vantaakoskelle, niin tää on ehdottomasti semmonen paikka, mihin pitää tulla uudestaan ihan tässä lähiviikkoina, eiks niin? Kyllä. Yes. On niitä ihan samaa mieltä. Noniin, palaillaan asiaan. Se on moro.